Esa Terävä, valmistavat harjoitukset ennen Jaro-ottelua takana. Millainen fiilis joukkueessa on, kun tässä on 2 treenit ollut SIK Akatemian pelin jälkeen? No totta kai aina tappiomatsin jälkeen tulee ihan syystäkin niin alakuloset ja pettyneet fiilikset, mutta nyt kun näitä pelejä on tässä viime aikoina tullut nopeasti niin ollaan kyllä keskitytty siihen, että saadaan hommaa rentoutumaan ja sillä tavalla niin kuin mielialaa ylöspäin. Mun mielestä ollaan onnistuttu hyvin. Että tänään oli jo eilen purettiin vielä vähän sitä edellistä matsia ja tänään oli jo katseet Jarossa ja valmistautuminen hyvällä niin kuin positiivisella mallilla. Iskit tuossa SIK-pelissä ensimmäisen ykkösen maalin 4 vuoteen, onnittelut siitä, liki 4 vuoteen. Se ei paljon lämmitä kun 4-1 tulee niin. pataan, mutta joo. Jatkokysymys oli jo tulossa, että miten vielä, jos vähän muistellaan sitä peliä, mikä siinä meni pieleen? No itse asiassa meidän niinku ottelusuunnitelma sujui niinku siihen 1-1 tasoitukseen asti aika lailla täydellisesti. Et oli pari hyvää lähtöä siinä, jopa siinä 1-0 tilanteessa niinku karata siinä 2-0 johtoon ja et vähän siinä kytättiin niinku SIK Akatemian niitä virheitä mutta sitten valitettavasti niin tehtiin niitä kyllä sit itse ja tietenkin pitää antaa niinku tunnustusta aina vastustajalle, että yleensä virheisiin tietyllä tavalla niin kuin pakotetaan tai vastustaja tekee jotain hyvin, jotta tämmöisiä virheitä tulee, mutta sinänsä harmittaa sen pelin käsikirjoitus. Tuli nopeasti sitten se 2-1 maalikin siinä ja lähdettiin jahtaamaan ja sitten se 3-1 maali, joka tuli helpohkosti sillä tavalla, että oltiin ikään kuin tultu puoliajalta niin kuin hyvin peliä oltiin niin kuin jahtaamassa ja sitten taas se on henkisestikin aina kova paikka jonkun verran, kun on pelejä pelannut, niin tietää, että jokaiselle pelaajalle, varsinkin kun tämä alkukausi muutamat aikaisemmatkin pelit on ollut sellaisia, että on ollut mahiksi itse tehdä maalia ja voittaa pelejä ja sitten onkin aika silleen, en nyt voi sanoa tyhjästä, mutta huomattavasti vähemmällä on vastustaja sit saanut niitä maaleja tehtyä, siinä varmaan kävi sit siinä 3-1 vaiheessa vähän semmoinen tietynlainen, sen pelin osalta semmoinen tietynlainen niin kuin pään notkahtaminen. Ja ei saatu sit oikein minkäännäköistä edes jahtaamista, että se oli ihan pelailuun se loppu sitten. Nyt vaan niin kuin mitä ollaan tuossa puhuttu, niin kausi on niin nuori vielä. Peli kehittyy, meidän peli kehittyy ja tässä tulee tapahtua tässä ykkösessä aivan valtavasti asioita. Niin kuin ollaan viime kierroksilla nähty, että tässä ei ole yhtään sellaista joukkuetta, joka voittaa kaikki pelit, eikä yhtään sellaista, joka ei pelejä voittaisi. Ja meillä se nyt antaa se avausvoitto odottaa ja ehkä tämä kaipaa vaan meillekin sellaisen pienen ripauksen myös onnea ja se, että mekin saadaan vähän helpommalla ne maalit ja ettei vastustaja nyt ihan tollasella prosentilla tee paikoista maaleja. Pientä viilausta ja meidän vaan pitää jaksaa tehdä töitä ja uskoa siihen, että kyllä se sieltä tulee. Miten näkyykö harjoituksessa jollain tasolla se, että tulokset ei ole ollut, mitä on toivottu ja haettu? No, niin kuin sanoin, kausi on nuoria. Jos 4 pelin jälkeen rupeaa ihan kauheasti laittaa päätä pusikkoon tai levittelee käsiä täällä, niin sitten kyllä tekee ihan väärää juttua. Että meillä on 23 peliä aikaa voittaa matseja ja kääntää tämä sarja niin kuin silleen, että voidaan olla ylpeitä tästä meidän niin kuin, lopputulemasta ja tekemisestä. Ja ehkä se on vähän niin, että heikosti henkinen pelaaja tekee sitä, että se rupeaa etsiä syitä kaikista muista sen sijaan, että löytäisi niitä itsestään tai tekisi asioille niin kuin sen, minkä itse voi. Ja helppoa tässä vaiheessa olisi rupea tekemään sitä ja nyt niin kuin meidän jokaisen, niin mitä ollaan nyt puhuttu, että jokainen ottaa vastuun siitä omasta ja lähtee oma jutun ja oman tekemisen kautta kehittää tätä joukkuetta. Jaro vastassa nyt sunnuntai-iltana. Millaista ottelua sä odotat? Missä meidän pitää nyt olla? Tai miten me lähdetään tavoittelemaan siitä ottelusta voiton lisäksi? No kyllä mä sanoisin silleen, että nyt nämä alkukauden pelit me ollaan pelattu
tietyssä mielessä myös ehkä ollaan tietenkin itse ollaan omia pahimpia ja parhaimpia niin kuin kriitikkoja jamme ja ehkä me ollaan vähän itsekin asetettu sellaisia tietynlaisia paineita, ollaan oltu sellaisia pelejä pelaamassa, että meidän pitäisi voittaa, että meillä tulee sarjanousijat kotiin ja ajatellaan, että nyt niin kuin kenkä puristaa ja nyt pitää voittaa, että ollaan oltu vahvoja aina kotona, niin nyt pitää hoitaa. Ja siitä on voinut tulla vähän semmoinen tietynlainen niin kuin vanne tuohon pään ympärille, jos voisi näin ajatella. Niin nyt huomenna niin meillä on kyllä semmoinen tilanne, että totta kai me avausvoittoa haetaan ja muuta, mutta ehkä meille voi sopiikin se, että kyllähän se Jaro niin kuin tuolla panostuksella joukkueeseen ja tavoitteena on niin kuin mennä eteenpäin ja ylöspäin ja olla korkealla sarjassa, niin ehkä tällä kertaa niin kuin tollaiset paineet on niin kuin heillä. Ja heilläkään ei ole kuitenkaan sarja alkanut niin hyvin kuin mitä olisi ehkä voinut joku olettaa ja sen takia niin mä uskon, että tuo huominen peli niin silleen henkisellä tasolla niin ainakin niin se sopii meille. Ja nyt meidän pitää vaan kaivaa itsestämme niin kuin voimavarat. Heillä on pieni etu tietenkin siinä, että he ei ole viikolla pelannut ja me on pelattu, mutta me lähdetään sinne niin kuin sä sanoit, voittomielessä ja sellaisella niin kuin taistelumeiningillä, että me näytetään niin kuin meidän semmoinen taisteluilme. Noihin sanoin hyvä lopettaa. Kiitos Esa. Tsemppiä Pietarsaaren reissussa. Kiitos.